Pelimies täällä pelailemassa tällä kertaa. Pelataan Castle Clashia. Ja mä aloitin tän uudestaan, tai mulla on monta käyttäjää. Niin on siis Mobitse, mä yritin kuvata, mutta ei oikein onnistunut, koska tuli äänet niin paljon etuajassa, että sitä ei olisi kestänyt kukaan, mutta mä unohdin nää pallot tosiaan, kun yritin vaihtaa kuvausohjelmaa. Niin, semmonen. Että sen takia yritin vaihtaa kuvausohjelmaa. Siinäpä ne kaikki syyt miksi. Mutta mä voisin ottaa ton hallintosta sitten. Voisin vähän erotella näitä kaikkea mahdollista. Mitä nämä nyt on? Rakennukset sun muut. Niin. Sitten otetaan aitoja. Puuaitaa. Eipä oikeastaan ole muutakaan. Tosiaan niin tässä pelissä nuo tovnallit tai hall ei ole se ei ole niin tärkeä kun tässä Clash of Clans sen voi laittaa ihan minne vaan. Tosiaan mä en osaa rakentaa yhtään, pitäisi raidata. En osaa rakentaa yhtään. Sen takia lähdin hyökkään, kun rahat loppu kesken. Niin, mä en osaa tehdä tässä basein. Mä voisin kohta näyttää tuon mun toisen basein, millä mä oon pelannut kauiten, ja mä voisin silläkin kuvata videota sillä baseillä. Tosiaan, niin kuin sanoin, niin tovnhalli tässä ei ole yhtään tärkeää. Sillä voi mitä vaan. Mitä vaan voi tehdä tovnhallille niinkö silleen. Niin. Liituu sen jaksa kattua. Mä en osaa siis rakentaa baseja yhtään. Mä sanoin sen varmaan 1 000 000 kertaa, mutta koitetaan pärjää. No sijaan. Niin tätä Castle Clashiakin tullaan pelaamaan enemmänkin kuin tämä 1 kerta. Niin siitä verran, että Minecraftiahan ei tuu. Sen mä voin sanoa, että Minecraftia ei tuu. Siinä tuli kaikkia mahdollista näitä, mitä ne semmoisia ihmemainoksia, kaikki kuussa ja näitä. Niitä ei kannata laittaa sun puhelin heittää sen jälkeen pikkusta settiä. Että niitä ei kannata ladata. Minecraftia ei tuu, mutta tosiaan jatketaan tätä ja Clash of Clansia. Niin näissä videoissa
ääni saattaa tulla vähän etuajassa, koska mobiilisen mitä sen saa vaihdettua. Mutta koitetaan pärjäillä tälleen. Tällensä. Älkää ihmetellä, jos se tulee aivan etuajassa se mun ääni. Olisi jo 5 minuuttia kuvannut. Niin. Mä aloitin sen Minecraftin sarja sille, että jos sitä mä tuun varmaan jatkaan tosi paljon. Mutta näillä näkymin tai muutenkin en kyllä tuu jatkamaan MCPtä. Se on ihan hyvä, mutta kun se tuo tähän kaikkiaan, se vie hirveänä tilaa, kun sen maailmassa tekee tai rakentaa ja tälleen, niin se vie hirveänä tilaa ja sitten se on ärsyttää, kun puhelin lagaa aivan rutosti. Niin ei oo kiva. Kun tulee kaikkia siitä saattaa tulla tuloksia ja näitä, niin senkin takia se vie paljon tilaa ja silleen, niin kun mä poistin sen, niin mä latasin tän Castle Clashin. Silleen. Niin. Duoda. Välillä tulee semmonen aivopiero. Mutta tosiaan tätä sarjaa tullaan jatkamaan. Täältä ei oo gemeja ostaa heroja ja silleen ja niin tuolla XP:llä ei tai tuolla noilla tähillä ei kannata ei kannata ostaa noita, että on tyhmä. Sitten että mulla oli tuo angelkin tuossa ja sille, että mun ei olisi tarvinnut ostaa tuota toista heroa ollenkaan. No sillä voi päivittää sitten noita heroja. Mutta niin. 8 minuuttia jonkun verran päälle mennyttä videota. Ja sen takia ei saata tulla näitä yli 15 minuutin pitkiä, koska ei voi YouTubena mulle ladata. Mä koitin yhtä videota, siis mä tein mun Minecraft PE-skinin. Ja mä senkin on poistanut ja niin, sitä ei antanut ladata ja mua ärsytti aivan rutsisti. Autosti ja mutta niin, mitäs sitten? Ei mulla oikeastaan ole paljon mitään asiaa. Tässä tarvii, tai mä en oikeastaan sillä toisella, kun mä oon vähän isommalla levulla, niin mä en sitä oikeasti rahaa en tarvi. Sitä isommalla käyttäjällä en tarvi rahaa. Ja tosiaan, onkohan nää oikeasti jonkun peissiä, kun nää on aina samanlaisia? En tiedä. Aina samanlainen on. Niin. Tämän pompi aloittaa uudestaan, koska tässä on monta mitä käyttää. Ja silleen tää on vähän helpompi aloittaa uudestaan. Mutta niin kuin sanoin, tuolla Townhallilla ei ole mitään merkitystä tässä pelissä, että ei mitään. Mä en oikein osaa pelata paljon yhtään tätä peliä, mutta osaa mä jotenkin pelata tätä sillä. Se on aika helppoa, mutta niinkö tiedä tästä pelistä oikein vielä mitään.
Ja tuo muista kun innosti, mutta lattaan tän niin latasin ja kokeilin ja sitten mä tajusin, että tää on hyvä peli. Hyvä tämmönen strategiapeli. Tässä pitää tosi paljon miettiä semmoista niinkö minkälainen linna ja puolustusstrategiaa, mutta mun mielestä on hyvä peli. Enkä ole varma, että kumpi tämä vai SOS. Kumpikin on hyvä. Mutta joo, tämä video tässä. Eli jos tykkäsit videosta, tilaa kanava ja haluatko tai kommentoi videosta. Ja tää video oli tässä ja pelimies kuittaa. Moro.